Liikenteeseen kanssa. No ainakaan niiden pitäisi olla enää siinä lähistöllä. Varmaan nää kiipee katolle. Jep, ne kiipee katolle. Ah, tuota tuli tyyppiä. Mä kertoo tota diilaa niiden kanssa. Tuolla pommittaa jotain rannut kohtaan. Äsken saatiin 1/3. Varmaan se näki. Nyt me ei varmaan saada yhtään. Et edes yritä ottaa tätä yhtä. Mä menen tänne vaan pidemmälle. Menen vaan pidemmään, ettei, että se on varmaan ihan vitu helppo. No jos sä voit ottaa se, jos se on vitu helppo. Mä oon vitu kaukana sieltä jo. Mä en näe enää se edes. Missä se... Kuultas nyt... Näit varmaan discoverataan muutenkin kohta näitä. That happens. Shit happens. Okay. Ok, mä oon ihan vittu fukki mun vieressä kaksi tyyppiä, mä oon vittu näkymätön. Bara defeated. Oho. Käytä just kattoo toisen suuntaan. Toi yksi tyyppi ei nähnyt mua, koska se hyppäs katolta. Mä hyppäsin samaan aikaan Shadow Leapasin siitä, mistä se hyppäs. No mitä vittua? Joku vaan menee. Voi vittu teko! Tapetaan se. Ok, mä sanoin, että vittu... Tapas se. Mä oon murattu jokainen. Mä oon murattu jokainen tällä hetkellä. Tämä oli hyvä reitti, tämä yksi reitti. Täällä on rahe. Jotain muuta, mitä voisi löytää, jotain salaisuuksia. Salaisuuksia? Mulla on rahaa, mutta mä sitä eikö saa kerrokin. Täällä on sit vähän ruumiita. Älkää välittäkö niistä.
Pikku vitusti verta tänne. Ei sitä kiinnosta toi veri. Vaikka katso sitä, mutta se ei kuitenkaan. Jee, mä sain yhden. Missä toi vikaa? Olkaa, olkaa. Tästä ei vittu pääse. Oho. Tuo on ihan tyhjää. Vaan ruumiita. Missä? Tällä reitillä, mitä mä kuljen. Ei oo, mä en tiedä yhtään missä. Tää on pikkuja tää puoli. Sä olisit varmaan siellä ylhäällä. Ja... Discoverattiin. Tää on vaan luuranko. Tää pomitti itteensä. Mä en tiedä, missä se on, se vika Intel. Mä oon täällä. Mä oon lähellä sitä. Täällä on okay. Tähän toiseen puoleen. Tää missä me ollaan. Mun pitäis syödä nyt jotain. Oon yrittää auttaa sua. Tästä tilla. Mä menen nyt syömään. Okei, kyllä se päästään. Tuut vaan tänne, missä mä oon nyt seuraaks. Tässä ei välissä enää ketään. Kaikki välissä on tapettu. Oltiin vitu ghosti. Mä tapettu ku reilu kolmasosa. Olemella. Otiks me ku blueprint? Oni blade. Oni blade. Okay, koska mulla on full oni, niin mun pitää tehdä toi.